Moikka vaan ja tervetuloa mun uuteen videoon. Ja tänään unboxataan mun Thaiboxin hanskat ja käsisiteet. Joten ekana aloitetaan käsisiteistä. Ja koska se on pieni paketti, niin nyt otetaan se. Ja mä muutenkin haluan nähdä minkälaiset käsisiteet mä sain. Eli siis nää tulee siis sinne niinku hanskan alle. Niin katsotaan, mä halusin pinkit. Mä en nyt näytä tärkeitä lappuja. Joo, tossa on se lasku tai toi, niin mä en nyt näytä. Siis, kattokaa. Mä sain Venumin siis pinkit hanskat. Mä sain pinkit käsisiteet. Siis mun hanskatkin on pinkit. Mut siis kattokaa. Mun on pakko avaa tää nyt tässä videolla. Mut mä en nyt avaa näitä siteitä silleen kunnolla. Mut siis mun on pakko avaa tää. Pinkit. Nää on siis vähän vaaleimmat, mitä tää nyt video antaa näyttää. Siis täällä on ollut tää avaussysteemi. No. Ja sitten tulee tää isoin paketti, missä on mun hanska. Katsotaan. Mitä täällä tulee. Tosi hieno tää avaussysteemi. Mä en näköjään osaa parata näitä. Hanskat, siis sakset on nyt. Hanskoja avaamista varten. Siis mikä tää merkki on? Näytän, mutta siis... Mä oon oottanut niin kauan näitä hanskoja. Mä siis ootin niin kauan näitä hanskoja. Mä niin ootin näitä hanskoja. Nyt ne tuli postissa. Oh. My. God. Siis... Mun omat tämänhetkiset ja mun ensimmäiset omat Thaiboxin hanskat. Okei, siis samalla mä kerron teille, miten eroaa niin kun, nyrkkeily Thaiboxin ja potkunyrkkeily. Eli siis tosiaan siis nyrkkeilyssähän käytetään vaan käsiä ja vedetään koukkuja ja näitä lyöntejä. Uppareita ja etulyöntejä. No sitten tuossa potkunyrkkeilyssä saa myös potkia, eli tehdään noita pysäreitä ja kiertopotkuja. Mutta Thaiboxingissa sä niin kun voit käyttää kyynärpäätä, uppari, koukku niin kun sivulta, polvipotkuja, kiertopotku, pysäreitä, niin kun etupotkuja, sivupotkuja, niin kun, ja siis nyt käytetään tietenkin käsiä ja tälleen. Siis mä niin rakastan näitä mun hanskoja. Ja siis mä oikeesti rakastan näitä hanskoja. Mä ootin niin kauan ja nyt mä sain ne postissa. Mä oon ihan sanaton, mut ne on niin hienot. Mä haluan päästä käyttämään näitä omissa treeneissä. Eli siis mä oon nyt ollut siis tosiaan vähän kipeänä tässä. Mutta mä toivon, että mä pääsisin tossa treenaamaan huomenna, koska huomenna on Thaiboxin treenit, eli tiistai. Mulla on niinku Thaiboxin treenit tiistai, torstai ja lauantaisin. Siis mulla on niinku karate-treenit maanantaisin, keskiviikkoisin, torstaisin. Niin ja karatesta vielä sen verran, mulla on leiri tulossa. Et mä teen TikTokkiin siitä varmaan jonkun videon tai jotain, ja sit mä oon menossa Hankoon ja tälleen, ja mun papan synttäreitä. Et ne on niinku yhteissynttärit. Mutta nämä hanskat. Näin on kiva mennä treeneihin. Mut joo,
Tosiaan, mutta kiitos kun katsotte tämän videon ja nähdään ensi videossa. Mutta se olisi tällä kertaa. Moikka!